Moi ja tervetuloa seuraamaan taas Daily Vlogia. Nyt on perjantai. Ei tunnu yhtään perjantailta, koska kun ei ole töissä tai muuta, niin vähän silleen hämärtyy nämä aikataulut tai viikopäivät tai mitä tahansa viikonloput. Mä heräsin tossa hetki sitten, tai itse asiassa mä oon herännyt pari tuntia sitten, mutta mä oon vaan datailu. Mä oon nyt myös puhelimen kanssa. Ja tuli aika nopea nousu sängystä, kun mä tajusin, että tänään on perjantai. Ja perjantaisi tulee nyhtökaurakuorma tonne Puuvillan City Markettiin. Ja kello on vasta yksi, eli mulla on chanssi, että mä saan nyhtökauraa, jos mä lähden sinne tässä nyt ihan just. Nyt mä pesen naaman ja hampaat. Ja sit mä lähden just kauppaan. Tänään ohjelmassa on ainakin se, että mun kummityttö tulee meillä hoitoon tossa 4 aikaa. Ja sit illalla meillä on taidepaskaharkat, koska meillä on tosiaan huomenna esitys siellä taidetta väkivaltaa vastaan tapahtumassa. Niin meidän täytyy nyt tänään vähän harjoitella. Suoraan yhtishyllille ja sit vasta muut. Oispa sitä. Oikeesti niin kello on vasta yksi ja siellä oli yksi paketti. Aikamoista metsästystä. Nyhtökauraa löytyy vaan vähän, mutta nyt on tämmönen uusi kuin härkis. Niin mä ostan nyt pari pakettia sitä. Mä en tiedä, millä mä vien ostokset kotiin. Siis aikuisuus ei aina kauhean hauskaa. Esimerkiksi nyt kun mä olin kaupassa ja kannoin 2 ihan sairaa painavaa kauppakassia ja sitten mulla oli vielä reppu tämän ruokaa. Ja siis mä ostin kaikkea niinku 2 kiloa porkkanoit ja kilo mandariineja ja kilo omenoit. Ja oli varmaan oikeasti niinku 30 kiloa tavaraa niissä kasseissa, jos mä pyöräilin tuolta. Mä voin vähän vaikka näyttää, mitä mä ostin. Mä ehdin siis purkaa nämä tavarat jo, koska mä puhuin samalla äiti kanssa puhelimeen, mutta mä en näytä näitä tästä. Mä ostin pari, itse asiassa 4, tommoset Vitalinea juotavaa jogurttia. Sitten mä ostin ikaffeeta. Sitten mä ostin tarhurin mehukeittoja tai tämmösiä mustikkakeittoja, koska nää on ihan sika hyviä. Sitten mä ostin plantin tämmöstä kaura-sipulikermaa. Sitten mä ostin 2 pakettia härkistä ja 1 paketin yhtä kauraa. Sitten mä ostin just tän kilon, itse asiassa nää on satsumoita. Sitten mä ostin tämmösen lounassalaatin itselleni. Paprikaa, omenoita, porkkanoita, raejuustoa, 2 hetkisalaattia, kermaviili dippei varten ja sitten nakkeja, koska Ellilo tosiaan synttärit tää sunnuntaina ja se haluu dipattavia, niin ne on siihen. Tomaattimurskaa, koska mä ajattelin tehdä siitä ehkä härkiskastikkeen. Ja sitten vielä oli ruisleipää ja sitten pastaa ja poppariisin ellisynttäreen myöskin. Ja pari dippipussia. Tälleen kaapista ei näy paljolta määrä, mutta noi kyllä paino niinku ihan sairaasti. Mä ajattelin, että vois vähän siivot, koska täällä on silleen suht siistii, mutta sitten täällä löytää random tavaroit joka paikassa. Ja silleen roskilattialla, niin vois varmaan imuroida ennen kuin Janni tulee. Mä unohdin eilen näyttää mun huikeat laivaostokset, eli tässähän ne nyt sit on. Vanssi Pipo, tämmönen harmaata, maksoi muistaakseni 18,50, joo. Sit Milka Oreo-suklaat, koska toi on niin hyvää, ja sit tommonen jättivalkosuklaa Toblerone. Sit mä ostin Ellil ja äidil vielä tuliaisiin, mutta siinä oli kaikki mun ostokset. Nyt kun on hyvä tämmönen siivousmotivaatio, niin nyt mä ajattelin imuroida. Ja sitten täällä on aika lailla hyvä siisteystaso. Ja sitten varmaan Janni ja noi jo tuleekin. Ja nyt tulee myös meidän äiti. Ja sitten meidän semmonen perhetuttu Anna ja sen lapset. Ja me mennään puistoon yhdessä. Tämän päivän salaatista löytyy tommosia En mä tiedä mitä noi salaatit on. Tommosia erilaisia salaatteja. En mä tiedä mitä ne on. Sitten tuolla on tommosia ituja. Sitten on noita karrilinssejä, koska ne oli viimeksi ihan sikahyviä. Sitten on parmesaanilastui, punasipuli,
erilaisia meloneita, viinirypäleitä ja aurinkokuivattua tomaattia. Mä en tiedä, sanoinko mä sen jo. Ja sitten taas Caesar-kastike. Nää on kyllä ihan parhaita. Ja sitten nytkin tää maksoi silleen vaan 2,60, kun ei ottanut ihan kauheasti. Janni on saapunut kylään. Ja kissat taas molemmat koko ajan pyörii Janni ympärillä. Tuleeko mummi? Kyllä se pian varmaan tulee. Nyt meillä tuli äiti, Janni ja sitten Perttu, Aaro ja Anna. Ja me mennään lähipuistoon. Ja tää on ihan sika kuuma ilma. Varjos tulee niinku viileä, mutta sit auringosko on, niin... Äiti ottaa ne koivuoksi oppineena siitä, että lampaat tykkää koivusta. Mennään moikkaa noit lampait vielä nyt, kun ne on. Ei ne varmaan kauaa ole enää. Pienemmän syötiin meidän pihasta näitä marjoja tällaisista puskista. Mut mulla ei ikinä oikein selvinnyt, että saaks niitä syödä, mutta ilmeisesti niitä saa, koska ei aina kaikki mitä tapahtunut, ja musta ne oli itse asiassa aika hyviäkin. Mut mä en tajua, että miksei noit silleen käytä, et niinku sit ruoalaitos, jos ne kuitenkin maistuu silleen hyvältä, ja ilmeisesti ne kasvaa aika helposti, tai silleen, että aika tommonen huoleton, tommonen puska vaan siihen kasvaa, en tiedä. Taas alkaa vain elämää, ja mä yritän nyt mahtua tän sänkyyn, vaikka sitä yksi pötkylä vie täältä ihan sikan tilaa.